Terve. Olis tämmönen. Suulin vierestä olevien isoja puitten poisottaminen ja sit sähkölinja vierustasta kans tarttis siivot ja eikä ole homma liian helpoksi, niin sitten on vielä tietosa 5 metrin päästä. Tämmönen vähän haastava kohde tällä hetkellä kyseessä. Tätä nyt ei iso alue tässä ole, mutta tämmönen vähän välillä sykettä nostettava kohde. Katsotaan millain tää luonaan. Mä en oo fikseen luonaistunut. Tässä tarvii säästää tota. Tää on vähän niinku poimintahakkuu tyylisesti mennään, mutta tästä rakennuksen edestä otetaan noi männyt ja noi isommat kuuset pois. Mutta puskaa jos tosa kohtaa niin paljon, ettei tarvitse oikein nähdäkään yhtään mitään. Mut kyllä tää tästä lutviutuu. Se linja on tuolla oikealla puolella. Tarvitsee nyt vähän kattoo, ettei ne noi pienemmät puut sit taas, ettei ne sit kaadu sinne päin. Että menis linjalla. Ton nyt sit kuivu. On vähän ahasta. Se linja on niinku tuossa räystää kohdalla vähän eteenpäin. Se lähtee siitä. Harusvaijeri kävi äsken kattoisi, että ne ei oo onneksi tän mettää päin, että ne on niinku toiseen suuntaan. Sit tuolla edessä on vielä kaiken hyvä lisäksi. Niin siellä on sit vielä semmonen pieni mökki. Tästä kauhean pitkää matkaa mä en tästä suunnasta pääst menemään. Ei voi kaataa sivulupäin lainkaan, kun tarvii eteenpäin kaataa. Tuossa noin se tie ja noin sähkölinna. Tarvii käydä sit toisesta suunnasta tekemässä se talo tai mökin kohta. Tämmönen homma tällä kertaa. Tuossa nyt tietenkin tuossa tiellä kaikkein paras, kun saisi pysäytettyä liikenteen, mutta kaadu nyt saatana sinne. Niin, mutta ei se nyt ei ole tässä vaiheessa mahdollinen. Tarvii nyt selvitystä. Ilman liikenteen pysäyttää. Nyt päästiin pahimmista kivikoista pois.
ojiset, mutta seuraavat pari kolme työmaat ihan hyvin hakattavia. Nyt tulee ehkä vähän vähemmän puhet tähän videon tarviin, niin paljon keskittyy tuohon kaatamiseen. Ei tuu oho juttuja niin monta. Ei tuu enää tukki siitä. Aloitin tekemään tuolta yöllä tai yöllä aamulla kun tulin, niin ei auko loppuun, mikä mä perjantaina aloitin. Ja tuokin rupes huutaa taas. Niin. Ja nyt kun tuli valosaa aikaa, niin ei tarvi sit pimeältä, jos sattuisi satama alkaa, niin ei oo sit nekään murhe. Nyt aurinko paistaa, linnut laulaa. Tai no täällä ei tuskin laula. Eikä tarvii työkaveri saa sit ruveta tekemään seuraavaa palstaa ilman mitään varomista. Latva poikki siitä. Toisella puolella saadaan toi kuusi säästettyä todennäköisesti, ellei mä en sitä katka sit täällä. Näin. No latvaa sit meni poikki tietysti. Nää on vähän huonoja nää isoi puita kun alla ja niitä tarvii pois ottaa. Sit kun on tommoista pienempää kuusta alla, niin sen ei paljon tarvii, että latva vääntyy. Latva vääntyy, kun on sitä aika herkästi poikki. Mut se nyt tietää kyllä, tai mettä omistaa kanssa. Pököteltiin, tiesi kyllä pelihenniä, että ne kaatuu mitä kaatuu ja jää mitä jää. Siinä mielessä ei oo nyt ongelmaa. Tulis nyt tää isompaa sanomista tai kärhämää. Se on aina kun isol heiluu, niin vahinkoja sattuu. Monessa suhteessa. Itselle jos sitä ongelmaa. Joo, tosiaan juu tämmönen työmaa tähän väliin. Ja tuossa lievästi vähän hilpeyttä aiheutti viime viikolla uutisotsikku, kun oli työkkäri. Oli työnhakija, niin oli ilmoittanut, että olisi Lapissa olisi
siellä olisi töitä, olisi tontuvirka. Tontuvirka olisi tarjolla. Pikkasen ehkä, jos sitten sattuisi olemaan työtä ja laittaisi hakemuksen sisään, sieltä tulisi, että nyt olisi tontuvirka tarjolla. Voisi sinne. Saattaisi siinä muutama hymy kavereen tirun. Sanoisin, että työhakemuksissa näin lukee. Tontu virkku tai tonttu olla. Ei ole aika huono työ. Itsellä olisi ihan sopiva. Jokohan se mökki näkyy, se ei iskeetä. Ei näy vielä. Toivottavasti. Tämä ahtaus on vähän niin kuin se suurin ongelma näissä. Oikein tahdo mihinkään saada. Tai saa mahtumaan, mutta sitten on sellainen niin paljon sekaisin, että oikein hävettää puhdyllit silloin. Minkäs teet? Kuusi tarttissa on säästetty, mutta ei varmaan säästy, eikä sitä itse asiassa voi jättää tämän mahdollisuus. Tai jos oli, tai kyllä todennäköisesti olisi mahtunut, mutta ei se siihen kyllä pysty. Vaikka ihan varmaan olisi voi. Tuli se pieni syöttöhäiriö. Syöttöhäiriö, ettei pysäisi lainkaan toi syöttö, se olisi aika haipakkaa tuosta lautaseinästä läpi. Toivotaan, ettei tule. Taas joku aihekin, mistä piti höpöttää enemmänkin. Katsotaan, tuleeko mieleen. Olisikohan tuo nyt sit viimeinen mänty? Eikö siellä ole vielä takanakin yksi mänty? Pitäisikö ne katsoa, mihin ne sähkölinjat siivet? Poispäin. Talo. Mökki, missä vitussa. No ei sen ole ainakaan vielä niin likioittua. Sitä tarttis vielä varoa. Pystyy vähän kaataa tuon tielle päin. Vähän leveneetä. Varusvaijeri on tuossa. Varusvaijerit on jumalattoman hienoja siinä vaiheessa. Täysin raivaamaton mettä ja
vettä sataa ja pimeetä on, niin en tiedä onko ikään käynyt niin huonoa munkkia, että mä oon saanut sen poikki, mutta piru liki ollut, että olisi mennyt poikki. Periaatteessa tästä alkaa nyt sun poimintahakkuu saapiva. Suulin reunusta. Tyhjä. Tonne sitä ei voi puhuta, eikö meneekö se sinne, ettei se, ei vittu, mä sitä ei voi puhua, siellä on se harusvaihe. Joo, semmonen hyvä kokoinen mettä tähän tarvitsisi vielä juu jättää. Ja semmonen mitä nyt voi mettäksi kehtaa vielä sanoa. Se oli vähän niinku se päällinen idea. Ja eiköhän tähän ihan nätti mettä vielä jää. Tuolta toi latva poikki meni pois. Se on ruuan näköinen siitä. Ja pitäisi alkaa kyllä näkymään sen mökinkin tuolla. Ei tarvii kuinka nyt perkele tuolla, se loistaa. Siinä vaiheessa, kun noita viimeisiä puita kaatelee ton rakennusta päin, niin ne on vähän semmosia, että tarvitsee tuo syöttö lähteä. Syöttö lähtee kyllä syöttämään sitä puuta sitten, kun tarpeeksi liki ollaan, ettei käy sillä lailla, että se jää siitä metristä kahdesta kiinni, että se ei lähtenyt syöttämään. Sitten tuleekin se vittu saatana, että se on siellä mökikatolle. Sitten tarvii ottaa soittoa isännälle, että tällä ei kävi. Mut vielä on säästetty.
Se otetaan siitä pois, kun tuli sekin sit saatana kolina. Nää jäi ihan mene sillä elokuvista. Tai no, mun mielestä ei oo elokuvia tästä aiheesta tehty, voisi olla vähän vähän tylsän puoleinen elokuva. Ajokoneen, kun tän saapuu, niin silloin en tiedä tuleeko tän joku vähän tuuraamaan tota ajokoneen, kun tän on perässä ajanut. Täällä on sen verran kasaan tullut, nyt on ollut niin järkyttävät maastot. Nyt on kun jäänyt jälkeen ihan väkisin, että ei oo. Nyt ei oo ajokone kuski kyllä pysynyt enää perässä millään. Vittula vittu saatana. Perkele. Varoittaa rajalinjoista ja näistä antana sähkölinjoista. Mahtaiskohan tosta saa sillä lailla tehtyä. Sais kaadettua edes polun tonne talolle ja kääntäis, ettei tarvitsis tuota tietä pitkin lähteä. Lähtee tonne mökille sohaamaan. Joo, tuo, eiköhän siitä vaan joku polku saa siihen tehtyä. Ja sit kaatuu, sit mättyy tuon tiellekin. Aika paljon
kovia tää meidän koura karsintaterät ja nämä noista kivikoista. Tuossa yksi vuorovaihto, kun Joni kanssa katteltiin, kun saa rälläkkää näyttää. Erotusta taas kaipaa. Totta kai sekin on sit sen ketteistä. Toistaiseksi luonnot on vielä kohtuu hyvin. Katsotaan kuinka kauan. Tossa. Tuo mänty tosta vielä vekeä. Tämä poimintahakku on siitä vähän kans, tätä tulee tehtyä, niin piru vähän. No isännä kanssa kyllä käytiin tää läpi, et ei sillä lailla niinku ihan... Et ei nyt ihan ehkä perinteinen poimintakaan vähän... Vähän niinku saa oman silmän mukaan tehdä, mut... Sillä lailla, ei liian paljon eikä liian vähän. No, mitä sekin sit pitää sisällä, sit se on taas eri asia. Mut ilmeisesti oltiin samalla aaltopituudella. Tässä käveltiin menemään. Tänään olis muksu koulujuttu, tarvii koulussa mennä käymään joku vanhempa iltana. Oli se sit nuorempa tai vanhemma, niin ne on aina ne kelloajat. Just sillä lailla, sun tarvitsee lähteä töistä jo. Vähän, tai no tietenkin opettajillekin. Työajat. Se on ihan... Totta kai. Mutta... Kun mä muistelin sen silloin, kun itse on ollut muksu, että niitä pidettiin illalla. Tai illallahan ne oli. Ja ei olisi ainakaan ikänehtynyt sen vanhempaan iltoihin, jos olisi tarvinnut ihmistä aikoja mitään. Enkä kyllä muista, oliko montaa kertaa kyllä mukanakaan, mutta... Vähän aikaisemmin joutuu tänään just lähteä... ...töistä pois. Tuo saa tehdä toiseen suuntaan. Vieläkin.
siellä oli myös tossa yhdellä toisella palasella, niin siellä oli jotain, en tiedä onko 100 vuotta vanhoi vai kui vanhoi talo kivijalan pohjiin. Niitä tarvii, ne tarvii säästää. Säästää, ne on kyllä hyvin. Hyvin isäntä merkattu, että ei tarvii. Sitä ei tarvii enää varoa millään lailla. Siitä lähti kyljen taukin, se on uusi. Se on ihan hyvä, kun ne sillä lailla merkkaa, että ne, ja sitten kun se on työohjeessa, monta kertaa siinä pakkaa käymään sillä lailla, että niistä on kyllä isäntä ja ostomies sopinut, että tota, ne tehdään, mutta sit syystä tai toisesta ostomies on unohtanut laittaa siitä tiedon meille. Ja se on sitten vähän tekemätön paikka siinä. Tossa oli Jonil viime viikolla oli näitä, mitäköhän loukkuja, ne sit mahtoi olla jotain näitä, mitä ne nyt niihin loukkuihin laittelee. Ja minkäännäköistä ilmoitusta ei missään ollut. Ja no, nehän siis. Se oli sitä myötä selvä, kun puu sinne kaadat niillä loukuilla, ettei kyllä enää tuon taivaallistuisi. Et jos te jonkun mettäomistaja mettää, niin laitatte, niin varmaan lupa tarvii muutenkin kysyä, mutta se on vähän semmoinen meidän kannalta ärsyttävä, koska me ei taas niitä siellä oikein ehdit näkemään, jos ei niistä ole ilmoitettu. Vittu, tarviinko luoti nyt kautta toiseen suuntaan? Siinä on antenni. Paistaa aurinko tohonkin matalaan majaan, vähän erilainen, vähän jotain. Tässä pitäisi sisältä tulvia tänään käymään, niin tota, mä en ota vielä suhtko maltillisesti näitä puita pois, että jos se vielä haluu. Tossa on nyt seuraava palas, että on tossa ihan vieressä toi. Saan tulla sitten vielä ottaa vähän lisää, jos isäntä haluaa. Sen takia tästä en kauheasti enempää ota, kun tuossa on tuo tie, niin vähän niinku suojaa sit noin jätettävät puut vielä tota mökkiin. Et jos mä olisin itse tätä omistanut, niin mä olisin noin pienempi ottanut, tai kaikki pienet pois. Ja isommat, parhaimmat säästänyt. Mutta se nyt ei joku toiveet. Tossa on kaivo. Tuo oikein vanha kaivo. Sen päälle ei vielä vettä ole. Joo. Kaadetaan nyt. 16 niin vielä kun saatiin noin edes olevat pois. Sen
menee noitte kahden kaivon väliin. Jonilla oli viime viikolla niin silloin oli käynyt semmonen, oli pikkupojat pomppinut mettäs, ja milloinkohan se mahtui mennä. Jotain oli siellä, eikö ne oli piilotellut siellä jossain puskien takana. Ennen kuin Joni oli huomannut, että kulkia perkeleisiä vilahtia. Olisi karjassu pojilla aika kovasanaisesti, että nyt sit perkele loppuun tuo. Vähän hengenhupaa touhu. Oli pojat lähtenyt kyllä menemään, mutta jos nyt joku mettä omistaa, kenen mettää hakataan jossain päin, sanokaa niille muksuille, että ei kauheesti kannata. Se on yksi latva ja se on henki pois. Et ei kauheesti kannata kyllä. Koneeseen saa tulla, varmasti otetaan, tai varmasti moni muukin ottaa kyllä poikia kyytiin, jos pojat kyytiin haluaa. Ei kauheasti kannata leikkiä tulella niin sanotusti, siinä käy äkkiä väärin. Pois. Vähän paistaa enemmän vielä aurinkoa. Se seinä on, että mä majaut sitä seinästä. Mutta perkele, sieltä ilmastui. Hajus. Varus vaijeli. En nähnyt kyllä yhtään noiden kuuseoksia takaisin. Juuri ne laivakkiin seilaa. Näin. Tai no samaa nyt ei voi kyllä sanoa Titanicista ja Estoniasta. Ei enää tuurikaan auttanut siinä. Mikäköhän se Estonia tota. Siitä on kans niin monta salaliittoteoriaa, tai en mä tiedä onko salaliittoteoria kuin ihan oikeet. Todellisia juttuja, mitä niitä dokumentteja jo kuunnellut. Mielenkiintoinen, tietysti surullinen juttu kaikki puoli. Muistan, oli kolmosluokalla silloin, kun se tapahtui, ja ei sitä nyt oikein siinä iässä ymmärtänyt, että kuin vakava juttu se oli, mutta kun mä silloin hiljaiset hetket koulussa pidettiin.
se taisi olla edelliskerran pikkujoulureissu, kun oltiin Viros kulttuurimatkalla. Katsottiin taidetta ja niin päin pois. Niin en tiedä mistä homma tai juttu lähtenyt liikenteeseen, mutta me ruvettiin jonkun virolaisen miehen kanssa höpöttelee Estonista. Olisinko mä sen todennäköisesti jo aloittanut sen jutustelun. Ihmettelin, että mikäköhän helvetti silti tuli, kun se yhtäkkiä rupesi itkemään niin satana hysteerisesti. Olisiko se ollut sit emäntä, kun totesi, että satana tyhmättyä. Ja just äsken sanoi, että silloin kuoli. Huolisia sukulaisia. Sanoin, että aha. Okei. No, ehkä olisi voinut silloin. Tietysti kun Viros nyt ollaan, niin todennäköisesti se nyt on koskettanut aika monta virolaista. Koska paljon siellä porukkaa meni. Sitten oli sama reissu. Muutama virolainen nuori kaveri, sielläkin on vissiin aika tiukat noin viinamyynnin edellytykset, että sitä ei nuorille myydä siellä kaupoissa. Siinä tuli sitten joku nuori porukka kysymään, että mennään hakemaan niillä viiniä jostain paikallisesta kauppakeskuksesta. Mä oon totta kai minähän nyt lähden hakemaan teille viiniä. Vähän maistaneena, niin ei niinku hälytyskello soinut yhtään, että olisi nyt voinut olla millaisia janttereet vaan ja kolkat meikäläisen sinne kadukulmaa ja vielä rahat sun muut. Ihan asialliseen kävi hakemaan pojille viinitönkä ja homma jatkui ihan muitta mutkit ja sai vielä jopa hakupalkkia. Asiallisia kavereita oli onneksi. Kato, onko? Ei voi jo. Taitaa olla vaan vanhoja öljytynnyreitä, mitä tuo. Mä katsoin, että onko kilju. Tai kilju, kun pontikka pannu. Ei taisi olla ihan normaaleet ruostuneet tynnyreet. Joo, näistä virokulttuurimatkoista, mitä tuossa ollaan pikkujouluin monta kertaa Virossa. Ja nyt itse asiassa mennään tulevanikin pikkujouluaikaan, niin mennään Viroon. Niin. Ei siellä ihan joka kertaa ihan yksi vanha työkaveri tuoltiin perkele, kun päästään siihen. Niin. Se kolkattiin sinne johonkin satana satama-altaaseen ja pätkittiin ihan huolella turpaa ja vietiin rahat, että se oli siellä ihan pidemmän aikaakin siellä lasareetissa ennen kuin se pääsi Suomen puolen lasareettiin. Se oli hyvä muistuttaa, no tietysti suomalaiset kun siinä lähtee, niin siellä örvelletään menemään. En tiedä mitä siinä on tapahtunut, kun ei tiedä kyseinen kaverikaan sitä. Niin jostain kumma syystä muisti on ollut vähän häväksyssä. Niin. Et ei siellä kyllä yksi kannat kauheasti. Varmaan Suomessakaan enää kannata missään kulkea. Missä kulkee näitä
tuntunut olevan niitä tapauksia, että pätkitään nuoria tyttöjä, nuoria poikia turpaa ja viedään rahapussit ja kengät ja vaatteet jumalalta päältä. Ja ne, ketä sitä tekee, niin ne on 4-15 vuotta, mikä on ihan älytöntä. Mä en tiedä, millainen elämä on. Millainen elämä voi olla niin mallilla, että se on mennyt niin sekopäiväisesti. Että se, kyllä. Ja sit se, että kannetaan puukkoi, mikä on niinku ilmeisesti ihan normaali varustus nykypäivän Helsingissä ja isoissa paikoissa, en tiedä, voi olla Porissakin. Tai no, kyllähän se joskus on ainakin ollut Porissakin ihan normaali varustus toi puukko, että siskon kaveri puukotettiin joskus baari edustalla puoliaaksi. Kyllä niitä vaan ikävä kyllä sattuu. Sitten oli ala-asteaikainen tuttu nakkilas, minkä mustalaiset ilmeisesti muilutti Boris hengilt. Tai muistaakseni oli mustalaiset. Jos joku tietää paremmin, niin korjaako. Sen tytär oli, tai tytär, kun sen sisko oli vielä samaa aikaa ala-aste ja vuoden nuorempi. Siinä mielessä oli vähän semmonen mikä osui ja uppos aika kovin, että se oli jumalattoman hyvä urheilija. Semmonen. Tää nyt tuli tähän kuntoon, tämä palanen, niin jatketaan seuraavalla aiheella sitten taas seuraavassa leipuussa. Moro!